ja varmasti on välittynyt myös se, että onnistuminen on alla. Nyt vaaditaan samanlaista Susannalta, mutta kyllähän siihen pystyy. Ja Gershwinin musiikki on Susannan tämän vuoden vapaa-ohjelman valinta. Se sopii hänelle loistavasti tempoltaan ja luonteeltaan. Susanna aloittaa sitten kolmoisluts kaksoistulppi yhdistelmällä aivan virheettä. Nyt tuoreeltaan, jos vertaatte Victoria Pavukin liukuun vaikkapa, niin kyllä tässä on aivan toisenlainen tekemisen meininki, mutta Flippi jää kaksoiseksi. Flippi jää kaksoiseksi. Tulppi upeasti yhdistävistä askelista. Ja kaksoisaksel. Tullaan rittiin, ei virheitä. Hiiren hiljaa budapestiläisyleisö seurasi tuon upean lyyrisen osan Susannan ohjelmaa. Ja sitten tullaan toiseen flippiin. Siinä ei virheitä, hyvä, upea kolmoisflippi tuonne. Eli hän on nyt hyppyjen osalta osoittanut, että kaikki ne sujuvat aina tuonne kolmoislutsiin asti, ja kolmoisluts kaksoistulppi yhdistelmä avasi tämän ohjelman komeasti. Pavukin esittämispisteet jäivät alhaisiksi, ja siinä nyt on se pieni mahdollisuus. Pavukan oli lyhytohjelman jälkeen yhden pykälän Susanna Pöykiötä edellä. Susanna siis sen 4. ennen tätä vapaa-ohjelmaa. Ja sitten askelsarja. Tuo liuku on kyllä aivan mahtava Susannalla, täytyy sanoa. Tämä on aivan erityylinen tekniikka kuin mitä tuo piikkejä käyttävä pomppiva askeltekniikka. Hän on liuunmestari. Ja sitten kolmoissalkko tähän loppuun. Pieni epäonnistuminen tuossa alastulossa. Aavistuksen verran hermostumista ehkä tai herpaantumista, mutta kokonaisuus jää kyllä komeaksi.